Evoluutio mies, Kinder munan tarinan teille jakaa. Evoluutio mies, syntikassa on todella paikallaan. Elokuvateollisuus. Se inspiroi meitä ja usein myös jättää jälkensä lapsuuteemme. Ja haluaisin tänään nyt puhua teille elokuvasta, joka on varmasti monien 80-luvulla syntyneiden lapsosten mieliin jäänyt. Joko elokuvan, minkä he muistavat tarkalleen, tai sitten elokuvana, minkä osa kohtauksista ovat painuneet mielemme syövereihin kumminkaan, mutta itse elokuva siis on jäänyt hieman pimentoon. Puhun tietysti John Carpenterin vuonna 1986 valmistuneesta fantasia-seikkailuklassikosta, tai pikemminkin voidaan puhua kulttiklassikosta, nimeltänsä Big Trouble in Little China. Ja siis suomeksihan tämä elokuva ilmestyi nimellä Säpinää Chinatownissa. Kyseisessä elokuvassa Kurt Russellin esittämä Jack Burton joutuu monenlaisiin ongelmiin etsiessään ystävänsä kidnappattua tyttöystävää. Samalla kun Jack Burton parka etsii omaa varastettua rekkaansa, joutuu hän keskelle kiinalaisen mytologian ja taistelevien jengien ristituulta, ja seikkailu vain syvenee ajan edetessä, tai seikkailun edetessä hän joutuu vaan syvemmälle itämaisen mystiikan pauloihin. Ja vaikka kohtalokkaat viholliset ja kaiken sorttiset haastajat eivät olisi tarpeeksi, joutuu hän myös kasvokkain käsittämättömien hirviöiden ja uhkaavien tilanteiden kanssa, mitkä ovat vielä häneltä hengen. That's right, Action. The best of two worlds. Mutta kuten aina, loppujen lopuksi kaikki päättyy hyvin, kuten näissä elokuvissa on tapana, ja seikkailu on tosiaan meitä varten, jotka nauttivat sen sorttisesta toiminnasta. Come on over here and fight like a man. Ja niin, suokaapa anteeksi äskeinen heilumiseni. Se saattaa vaikuttaa elokuva-arvostelussa hieman häiritsevältä eräitä katsojia kohtaan. Mutta takaisin elokuva-arvosteluun. Elikkä Big Trouble in Little China on varsin camp-henkinen ja toiminnan täyteinen fantasiaseikkailu. Ja varmastikin ihmiset, jotka ovat syntyneet huomattavasti myöhemmin, eivät välttämättä näkisi siinä kaikkea sitä hyvää, mitä me vähän vanhemmat saatamme nähdä. Siksi minun mielestäni olikin syytä tehdä tämä elokuva-arvostelu juurikin sen takia, etteivät nämä vanhat klassikot saisi unohtua, mitkä muodostavat niin suuren ja tärkeän osan meidän lapsuuttamme. Elikkä kaiken kaikkiaan Big Trouble in Little China edustaa ainakin itselleni juuri sitä kaikkea seikkailun henkeä ja pahiksille köniin antamista ja odottamattomia tilanteita, mihin olemme tottuneet. Ja tämänhenkisiä elokuvia, missä on Big Trouble in Little Chinan tyylinen
tyylinen tunnelma, niin sitä, sellaisia en ole moneen vuoteen kyllä ainakaan nähnyt, ja jos joku onkin nähnyt, niin voisi minulle osoittaa muutaman kyseisen teoksen. John Carpenter ohjaajana tekee huipputyötä, kun muistaakseni James Hong ja Kurt Russell ovat loistavat sankari ja pääpahis, ja sitten on tietysti oma osuutensa kauniita naisia ja voimakkaita sidekickejä sekä seikkailua ja hyvää fiilistä kaiken kaikkiaan. Eli jos näet tämän vaikka Anttilan Alelaarissa hintaan 5 euroa, niin älä epäröi ostaa kyseistä elokuvaa. Minun virheenihän oli se, etten elokuvaa ostanut silloin, kun sen Alelaarissa näin, ja mielelläni olisin kyllä sen omistanut hintaan mihin hyvänsä. Mutta tämä elokuva saa minulta 4,5 evotähteä. Ollessaan aikansa kulttiklassikko, juhlittu kulttiklassikko oikeastaan. Ja tästähän voidaan olla montaa mieltä, ja elokuvasta et tule todennäköisesti nauttimaan, ellei pysty katsomaan sitä määrätty pilke silmäkulmassasi. Mutta kiitos, että katsoit debyyttiarvosteluni elokuva-arvosteluskenen saralla. Tästä on eteenpäin hyvä varmasti jatkaa, ja toivon kuulevani kritiikkiä aiheesta, ja valitan jo etukäteen noiden klippien sitä venytystä, koska enhän minä sen enempää osaa noita videoita käsitellä. Otin vain sieltä sopivia klippejä sieltä sun täältä sopiviin väleihin. Mutta todellakin, tämä oli tässä, ja evoluutiomies kiittää ja kuittaa. I don't think he's gonna stop.